Mun on tylsää muru. Ihan tyhmää. No tee jotain muuta kuin vaan seisot siinä. Hei, pitäisikö kuvata jompikumpi päättää päivän? Tai otetaan kyllä haaste. Joo, otetaan se. Koska kyllä haasteet on aina parhaita. Mennään länkkää. Kun muuten täällä on ihan tylsää. No eikä mennä. Kun en mä halua. No, ei sulla mitään muutakaan vaihtoehtoa oo. No, ei mulla mitään muutakaan vaihtoehtoa oo. Kyllä. Ihan tyhmää. Muuten. Miksiköhän meille ei oo tuotu ruokaa vielä? En mä tiedä. No, kai se vaan johtuu siitä, että ne ei varmaan vielä herännyt. Mä haluan jo ruokaa. Heti. No, mä ainakin koitan karata. Mutta et varmana koita. No, alan koittamaan joo. Ui jes. Yeah. Mä pääsen pois. Muuten, mun täytyy vielä odottaa murua. Sitten mennään avaamaan toi. Miksi? Tai... näin. Niin. Näin muru. Nyt sä pääset pois. Tuu nyt. No kyllä kai sitten. Sitten mennään. Mennään tätä ulkokautta nytten. No joo kai sitten. Ihan tyhmää. Mä vihaan tätä. Mitä te teette? Ei mitään. No siinä tapauksessa mä voin jatkaa unia. Fiu. No, sitten kai vaan mennään. Muuten. Eiks meidän täytynyt syödä vielä? Niin muuten pitikin. No, jatketaan vaan matkaa sitten. Ihan tyhmää. No, mäkin tuun. Miksi sä muuten jäit siihen taas? No, en mä tiedä. Mennään. Joo. Muuten. Mä haluaisin kyllä mennä esteitä enemmän. Ei kuule mennä. Mä en halua tätä iso satulaa. Ja sillä sipuli. Sä otat tän estesatulan multa heti pois. Siis ei estesatula kuin länkkäsatula. Mutta silti ota se pois. Voi. Mä laitan sitä kuule kireemmälle, kun sä jankutat. Koska mä en halua, että sä koko ajan jankutat. Okei. Voisit muru kyllä vähän nopeammin läntystää täällä. Mä meen mummokäyntiä ja sillä selvää. Okei. Okei.
ihan hirveetä. Muru, sä voisit kyllä vähän nopeammin mennä. Hitsi, muru pilaa kaiken. No, ei kai auta vaan mennä. Mitä hitsiä teet, Muru? Mä en vaan jaksa. Seuraavaksi voitais sitten mennä noita tynnyreitä. Ja Fanni voisi mennä nyt ekana. No, mä ainakin pääsen ekana. Itse. Ja noin. Ja sit vois mennä Muru. Mä en halua mennä. No, kai se sitten pakko on. Vähän nopeammin kyllä voisit mennä, Muru. No sit mä vähän siirrän näitä. Ja... Hui! Eikä esteitä olla menossa. Mä vihaan tätä. Mä lähden pois kentältä. Voi. Ton Murun kanssa. Ainakin joku lähtee mun selästä pois. Muru. Niitä vähän käytöstapoja. En mä nyt mitään käytöstapoja halua. Kylläpäs haluat. Niin, Muru. Pitäisikö meidän mennä nyt sisälle vaikka ottamaan nämä varusteet sittenkin pois? Ja sit vielä portti kiinni. Vihdoinkin pääsit lähtemään. Joo, tähän siis tulee vielä part 2. Että joo. Moi moi!